Ai teillä on hanuristikin. Kitara on epävirtissä niin kuin mies, ettei tule riitä soituja. Lähdetään pikkuhiljaa menemään ja tämähän on niitä kuplettia, joita jonkin verran on tullut esitettyä. Eli tässä on juoni, ei ole niin nykyiskelmät, että toistetaan yhtä kahta sanoa. Ja 24 vuotta säkkeistä on, mutta teidän onneksi minä esitän niistä vain 4. Pyydän kiinnittämään huomiota nimenomaan tähän 4. säkkeistöön. Siinä selviää koko tarinan juoni. Thank you.